Sitten taas mun yksi lempparikalastusperhoja, eli tämmönen pikkukalaa jäljittelevä tai salakkaa jäljittelevä valkoinen liitsi, missä on rungossa vähän välkettä ja valkoinen pyrstö. Eli valkoinen pyrstö tehdään marabuusta, valkoista marabuuta. Mulla on nyt tässä Grimmania. Ja sitten se runko sidotaan tällaisesta kimalteesta, eli kimalle kuituu mahdollisimman ohkasta. Tässä on nyt Sybain Angel Hair värissä hopea. Ja mulla on tässä 4 millin offset tungstenkuula ja 10 koon jikikoukku. Eli Hanakin Jig Superb. Ja lankana mulla on Veevuksen valkoinen 80. Eli lähdetään sidotaan ensin kroppa. Pohjustus tuolle kropalle. Eli tiukoilla langankierroksilla tuonne ihan perään saakka suunnilleen siihen kohtaan, missä koukun mutka alkaa. Tykkään viedä sen aika taakse. Sen takia, että sit se marabuu ei kierry tonne rungon ympärille tai tonne koukun mutkan ympärille niin herkästi. Sitten otetaan marabuuhöyhen, missä on mahdollisimman pitkälle tätä röyhelöä. Eli joissain on silleen, että tää kärki on ihan tämmöistä piikkiä. Me halutaan semmoinen höyhen, missä on niin kuin mahdollisimman pitkälle tuonne kärkeen röyhelöä, niin se elää vähän paremmin. Ja siitä semmoinen reilu sormenlevyinen kaistale matskuun. Ja sidotaan. Mä tykkään aika pitkistä pyrstöistä itse. Se on joku 3 kertaa koukun mitta suunnilleen. Sidotaan se sinne paikalleen. Ja nyt mä itse laittaisin vielä pikkasen lisää. Eli se on niin kuin oma mieltymys. Mä tykkään semmosista aika ohuista, mutta kuitenkin pikkukalamaisista pyrstöistä. Toi on aika hyvä. Ja sit sidotaan sinne koukun mutkaan saakka nää. Ja sit se ei kierry niin helposti koukun mutkan ympärille. Ja sitten sidotaan eteen saakka ja jos tonne jää jotain hukkapätkiä, niin ne voi ottaa saksilla pois. Edestä taakse taas. Tasaisin kierroksiin. Sitois kannattaa varoa mitä tuossa äsken kävi. Eli mun osui langan kärki tuohon koukon kärkeen, niin se saattaa se lanka joskus katketa siitä ja sehän vituttaa. Anteeksi, turhauttaa. Sitten tätä kimalletta. Tällä reilu määrä ei mitenkään ihan valtavasti. Ja koitetaan tehdä mahdollisimman tasainen dupping pötkylä. Eli mahdollisimman tasapaksu. Ja kun duppingia kierrättää, niin kierrätään aina yhteen suuntaan. Ja kaikkein parhaiten se saa kierrätettyä silleen, että sä vedät koukun ympärille muutaman kierroksen jo valmiiksi ja sitten lähdet kiertämään, niin se menee tiukaksi duppingin nätimmin. Näin. Sitten kierretään runko toisin kosumin kierroksiin. Vähän lisää tätä matskua. Mä tykkään laittaa tätä aika paljon, että sen saa sitten nätisti auki harjattua kalamaiseksi. Tehdään siitä rungosta tommonen sikarin tai porkkanan mallinen. Ja sitten tehdään piilosolmut. Mä käytän itse piilosolmutyökalua, tämmöistä perinteistä. Ja mä laitan tähän suunnilleen 4 kierrosta kiristys. Ja sitten pistetään pikaliimaa, että se kestää vähän paremmin. Itse asiassa ennen kuin laitetaan pikaliima, niin harjataan tuo runko auki, koska jos sitä ei tee tässä vaiheessa, niin se menee liimasta sotkuun. Niin mulla on ihan jäätelötikusta tehty tämmönen harja. Siinä on velcroa kärjessä, niin sillä saa nätisti harjattua tää auki. Tässä ei tarvitse olla kauhean varovainen.
Se on tarkoitus olla, että sitten tulee tämmöinen sopiva epämääräinen, niin se elää kivasti vedessä. Noin. Ja sitten laitetaan se pikaliima. Ja monet käyttää neulaa pikaliiman laittamiseen. Mä en itse tykkää siitä, kun se sotkee helposti, niin mä laitan tuohon langalle silleen reilusti, että siinä on sopivat tipat. Ja sitten kieräytetään tuonne samaan kohtaan, mihin tehtiin se piilosolmu. Niin, että se pikaliima loppuu. Ja ne kierrokset voi joko jättää sinne tai kiertää pois sitten. Pikkuperhoissa mä teen silleen. Langan mä tykkään katkaista silleen, että avataan vähän näitä saksen kärkiä ja tökkästään tota lankaa, kun se on kireinen. Noin. Siinä on meillä valkoinen pikkukalaliitsi. Meillä tulee harjusta, taimenta, kirjolohta. Kannattaa sitoa eri kokoisilla kuulilla ja eri kokoisilla ikikoukuilla, niin pystyy sitten kartoittamaan vähän eri kokoisia kaloja eri syvyyksistä. Kiitos katselusta.